pähit, musut ja mulkut. Next card game, Breakfast, ja vähän aikaa, pitkästä aikaa. Tänne on tullut uusi auto, joka selkeästi on vanhempi eskortti. Uutena omisuutena myös, että pystyy kurkkaamaan konepelin alle ja avaamaan erinäisiä räppänöitä. Ja tässä onko takakonttiin laitettu kaljakorja? Ei, tyhjän näköistä on. Tuon vänkärin ovenkin saa vielä auki. Eipä siinä. Käydään ajamassa tällä pieni kisa. Mä valitsin tänne äsken paikallensa kaikki systeemit pois ja manuaalivaihteistolla. Se on muuten samaa kaksi vaihtoehtoa. Fine. Konepelin päältä. Aha, siellä lenteli jotain. Sa! Nää ajaa kovaa. Ei helvetti, heti yhden kerran mälli ja saman tien sai. Nyt yritän tällä kertaa pysyä täällä niin sanotusti tuulen alapuolella. Ei vittu. Että uudessa tohon väliin. Vaihteet ei meinaa mennä taas perille. Painan kytkintä. Jaha, joku tulee sitten kylkeen. Forfeit. Ei hitto. Ei tästä pysy tiellä ollenkaan. Tästä kyllä voittaa se, että enomaan tuu. Ohjaus tuntuma on jotenkin vähän letkeä. Vaihteet emme päälle. Se on taas mun oma osaamattomuutta. Force feedbackia saisi olla kyllä reilusti enemmän. Tuntuu kyllä, että milloin renkaat lyö tyhjää, mutta vähän liian aikaisin lähtee toi pitoalto, ei kun tuntuma pois päältä. Jos nopsan tosta settingseistä. Täällä on controlsit. Advanced force feedback strength. Nostaas tota vähän ylemmäs. Ei, joo, nostaa okei. No 9.5. Sensitivity tyyt vastaavat laskee pikkusen alaspäin. Katsotaanko noista nyt. No ratti muuttuu ainakin vähän tiukemmaksi. Ei kyllä se samalla tavalla lähtee, kun lähtee peräalta, niin sen tää menee vähän liian lötköksi. Sitten tulee tämmösiä niinku yliohjauksia, kun ei. Ops. Ja viimeiseksi. Tää melkein automaattiohjaus olisikin hyvä. Automaattivaihteisto olisi parempi, koska tässä joutuu keskittyä vähän liian moneen asiaan. Nyt kun mä ajan koko ajan liian isolla vaihteella. Kun ei ehdi vaihtaa. Tehdäänpä semmonen juttu, että pistetään tämän vielä kerran pussiin ja katsotaan uudestaan. Okei, tällä kertaa kyllä automaattivaihteistolla ja pienillä ajoavuilla. Koska toi vaihteiden vaihtaminen tässä on vaan se vie niin paljon keskittymistä. Tästä tapahtuu koko ajan, meidän pitää keskittyä siihen, että pitää rakkineensa tien päällä. Tässä ei ihan hirveesti ole aikaa irrottaa ensinnäkään kättä tosta rattyista. Vittu. Ratti saisi olla paljon nopeampi. Niinku kääntö, siis pienempi kääntösäde, koska tää mutkat ja tilanteet on aika nopeita, niin ei tunnu
Aina menee kahden kalla. Ja katolle. Op, korjaantu. Korjaantu tilanne. Mitä tää voi ihan noin ehjänä olla toi yksi? Sehän emme... Ei korjatakaan. Paskiainen. Ja taas katollensa. Tai siis... No niin, ja joku avustaa sieltä. Kivasti. Pitäis ruveta tältä pelaamaan enemmän, koska en tästä tää on nyt ihan... Se onko tää tuli noin pelastettu paljonkin, mutta nyt tää on jäänyt niin vähälle pelaamiselle, että tässä on tatsi hävinnyt ihan täysin. Tosin tää peli on myös kehittynyt matkalla, tähän on tullut... Tää on vaikeutunut, tai vaikeahan tää on ollut aina tää... peli, mutta tota... Tää on vaikeutunut vielä lisää. Tällä kertaa ei noussut kyljellensä kahdelle renkaalle. Noin näköjään hankalia noin, tai vaarallisia noin. Noin kanttarit. Melko rusinana on tää auto kyllä. Nähtävästi. Päivitin ton pelin tallennus softan tossa uudempaan versiotaan samalla testiä sillä. Sillä. Soft. Ja taas. Siellä kulkee. Hyvät on turvakaaret. Jos ei olisi turvakaaria, niin olisi nenä niskan puolella. Niin sanotusti. Tässä kohtaa, kun kaikki on menetetty jo, voitto on mitään chanssiä, olisi kokeilla vaihtaa vähän kamerakulmaa. Tää ratila ajaminen tää takaa ajettu. Mm. Ratila takapäin ajaminen on kyllä kovin haastavaa. Tai siis vielä vaikeampi... Tai siis vaikeampi hahmottaa, että mistä auto menee. Mulla ainakin. Aina saattaa takaa ajaa, mutta tässä nyt kun ei ole mitään enää menetettävää, niin paitsi henki. Katsotaan sisäpuolta vähän aikaa. Ops. No, liikaa jarrua. Joo, jos tätä asiakin tähän väliin, niin tota... Mun on Steamissa gruuppi Lois Lurson mussut. Linkki pitäisi olla tuolla videon alapuolella kyllä. Se on Lolumo. Eiku, Lolumu. Lyhenne. Sinne saa liittyä, jos siitä tuntuu, en tiedä onko se mitään hyötyä, mutta se varmaan ihan hirveästi haittaakaan ole. Toiseksi siellä ei ole mitään sisältöä kummemmin. Mutta kun on aika paljon kyselty sitä, että ETS2 monipelissä, jos pääsis tai ajettaisi samaa reittiä, niin tota, sitä kautta voisi ehkä järjestää sellaisen jossain vaiheessa. En ole ihan varma, että miten se käytännössä tulisi toimimaan, mutta tota, idea oli kuitenkin sellainen. Mutta tämä peli rupeaa olla pikkuhiljaa tapeteltu. Tai siis kisa. Kunniakas viimeinen sija. En edes edetä toivoa siitä. Ei, nyt se tulikin maali jo. Että noita sen ohita. Pakko vielä veivata noita tota asetuksia keveämmälle. Katsotaan tuosta nopsaa replaytä. Täältä replayn puolelta löytyy select kamera. Trackside on varmaan hyvä. Lens effects. No. Ainahan soi tuolta play-nappulaa.
grafiikan laatu on näköjään, autojen laatu on vähän kehnompi. Pitäis varmaan katsoa tasoituksia vähän läpi. Saanko tässä vaihtua nyt nappulaa täältä? Ei. Tässä voisi olla kyllä sillä, että tämän kameran saisi vaihtaa tästä. Free. Okei, liikkuuko tämä nyt johonkin suuntaan? Aha. Mä jään tänne nyt tien päälle. Pystyykö täällä nuolilla? Ei. Vastilla pystyy liikkumaan, okei. Kohta me näemme, kun autot hyppäävät tuolta. Päin pläsiä. Aika surkea hyppy kylläkin. Kaikki vähän pomppaa kyllä. Meikäläinen tulee. Ah, katso, siinähän ei vielä olekaan viimeisiä tässä vaiheessa. Vai olemme sittenkin? Ollaanhan viimeisiä tässä vaiheessa. Ollaan. Ensimmäiset menee tuo toisella mutkalla. Fine. Katsotaan sitä attackia. Toinen on kamera. Target. Okei. Siinä nähdään vähän. Ei varmaan jotain pikanäppäimiä näillä. Oho. Aa. Tuota siirellä pyörittää tuota kamerakulmaa. Joo. Ja jossain oli tota. Settings. Slow. Sitten täältä vähän efektiä. Joo. Mä en oo näin tutustunut aikaisemmin, mutta tää on vähän uutta juttu. Mullekin zoomi. Focus distance. Täällä on taka-alalla aika ruman näköistä tuntuu grafiikkaa, täytyy sanoa. No. Kovin on pikselimäinen toi. Blur power pois päältä ja hienon näköistä on. Mennään ylinopeutta. Onks tää nyt normaali? Missäs mennään? Ah, yksi on nopeus, joo. Siitä katon kautta. Hyvin pysyy katto kyllä muodossaan sen. Sit taas mennään. Jos olis vänkärin kyydin, sä kartan lukio, niin sille ei enää olisi kunnolla istumatilaa. Tossa melkein handlasin ton mutka hyvin. Eikä mennä eskorttia tänne rullailemaan. Otan ensi kerralla asiaa. Eipä heti.